No miksi? Kato, kun tää kaikki on aivan. Ja kaikki me maksetaan Helsingin kaupungin niin siinä se on aivan eri asia, jos sä omistat tuossa osakkeessa. Sä et omista sitä. Joo. Aivan, me kaikki maksetaan sille Helsingin kaupungin. Mitä toinen on? Tässä on mun nuori poika, niin mä sanoin, että on poika ja nuori tästä. Jos mennään tuolla puolella, jos te joo, ei ne heräile tästä, että yhtään. Ai niin, mutta ei se käy. Mutta vaan turkkaa nyt toista. Se on aika huono vastaan. Siellä on loppua, mikä menee sinne kaikkeen. No mutta nyt on 9 koulu, ei todellakaan huono. Joo, ja Pitäis sanoa toinen. älä nyt vinkkiä oikeastaan. Me pitää kiinni. Loppa, niin otetaan. Kimi, pidä kiinni kärrystä, niin kaveri nostaa hämiksen. Mä lupaan liekki. Hei, et sä sen liekkipullon kaatuu siihen leikkimään. Kato, nyt se on ihan just kyydissä. Et mene! Et mene! Et mene! Vittu, tää on vittu. Tämähän on aivan HC-veto. Heti kun sanottiin, sit mä sain. Hullu! Se painaa toista 100 kiloa! Mutta ei se ainakaan raiteelta lähde. Se alas. No niin. Et oo tulee. Vittu, tää on sairain, mitä mä oon ikinä nähnyt. Video! Loksi mulla on video. Ei vielä! Vittu! Älä jännitä, pannaan haiseen nytte. Semmoinen hyvä asia. Kumiruudut yli vittu. Mikä siellä on siellä? Eikö siellä takana? Mikä on hyvä asento? Ei kun. No, mulla on jalka muuten. Tässä voi muuten murtuu jalka. Mitä vittu sä teet siellä? Tule! Hyvä! Pasi! Vedä hoi! Vedä! No niin. Pasi, vedä! Se on hyvä nyt, tulee vaan. Ei. Vedä! Älä mene! Funtsitaan tätä juttua silleen, että... Oikein! Ei funtsita, älä mene! Hei, hiljaa siellä nyt, vittu, te ette tajuta. Te ette oo kysynyt mitään. Noniin, anna mennä. Pasi, vedä! Anna mennä! Pasi! Muna-asento, homma toimii. Sehän tuli ihan loistavasti. Tää oli enemmän kuin hieno. Toi oli hieno! Aiemmin oikein liekkeen läpi ja kaikkea.